Jaahas, nyt olisi homman nimi Karpaloiden metsästys. Ei ole tämmöistäkään tullut ennen eläessään kokeiltua. Ei tässä minkään suuren saaliin toivossa olla, mutta ihan vain tälleen luontokokemuksena, jos täältä muutama sattuisi löytymään. Onhan täällä ainakin muutamia vähän hankalasti poimittavia kyllä. Ihan jo tämän sijaintinsa puolesta, kun pitää tämmöiselle suolle tulla ensinnäkin. Upottaa paikotelua aika pahasti. Niin kuin äänestä voitte päätellä. Perkele. On hyvää hyötyliikuntaa tämmönen suolakevely. Olikos tässä vielä? Onhan niitä vaan kun ei silmään satu. Lumeen alla olisi varmasti aika paljon, mutta ne on piilossa. Joo, ei tässä ole tarkoituskaan mitään sankollista kerätä. Ihan olisi semmonen pieni pakasterasia välttänyt. Joku pikkukippo. Ei tämä saaliin määrä nyt mikään se pointti ollut tässä. Niin kuin jo sanoin. Ihan vain tämmönen kokemus lähinnä. Ja käydään tuossa vielä makkaraa paistelemassa tulomatkalla. Se on ehkä se tärkeämpi juttu kuitenkin. Joo. Tämmöisissä maisemissa. Maistetaanpas tuosta ensimmäinen möllykkä. Se oli rapsakka. Oikein boksahti. Joo, makuhan oli tosiaan semmonen puolukan kaltainen, mutta paljon kirppeempi ja happamampi. Oikein semmonen raikas ja ravitseva vitamiinipommi. C-vitamiinihan näissä on vissi aika paljon. Täältä löytyi pieni apaja. Mennään vähän heiniä sekkaan. No, se ei oo paskaa se. Se on luonnontuotetta. Joo, jos tämmöisellä pitäisi tienata marjoja myymällä, niin kyllä aika heikoille tuntipalkoille pääsisi. Joo, tuolla on pari möllykkää. Taitaa olla vähän ylikypsiä, mutta ei kuitenkaan liiaksi asti. Joo. Sielläkin on. Aina tälleen pari kolme on vierekkäin. Ei mennä kunnolla edes erottaa näitä. Maasta tottuut aika hyvin nämä marjat tänne, vaikka punaisia ovatkin. Pitäisi olla kirkkaamman punaisia, niin näkyisi paremmin. Joo, tuolla on iso. Laitetaan se suoraan suuhun. Naps. Sieltä kans. No. Kirpeitä ja happamia edelleenkin. Nyt kun olisi joku vodkan maistelu viikonloppu, niin voisi tehdä drinkkitestin. Laittaisi muutaman karpalon sekkaan. No. Se nyt jääpi tekemättä. Voitte kokeilla ihan itse, jos kiinnostaa. Eiköhän se kaapan karpalomehu ole parempi siihen homman. Tää on ainakin huomattavasti helpompi vaihtoehto. Juu, mutta siis ihan jossain rinkin päällä jäiden seassa koristeena voisi olla muutama marja ihan paikallaan. Ei huonompi idea. Joo, eipä näitä kovin paljon jo enempää viitti kerrällä, kun alkaa jo aurinko painumaan mailleen. Pitää sinne makkaran paistua vielä keritä. Parempi häippästä täältä suolta ennen kuin tulee pimmeä.